Moikka vaan kaikille katsojille, täällä on Flexar ja tänään mulle on tullut taas vaihtopetsit, mutta ilman turhia höpöttelyitä mennään jo siihen kirjeeseen. Se on tosiaan tällainen ihan perusvalkoinen kirje ja en näytä toista puolta taaskaan, koska sillä on mun osoite, mutta avataan tää. Täällä on siis kirje, joten luetaan tämä. Moi, oli tosi kiva, että suostuit tähän vaihtoon, koska toi seisova on ihana. Toivottavasti pidät tosta petsistä. Itse pidän ainakin tosta seisovasta. Laitan vähän ekstraa mukaan, toivottavasti edes jotkut tulee käyttöön. En ole edes kauan seurannut sua tubessa, mutta sun videot on hienosti editoituja. Toi on yksi iso syy, miksi olen niin iloinen, että tämä vaihto tapahtui näinkin nopeasti. Avaa paketit numerojärjestyksessä. M on yhtä suuri kuin mun kysymyksiä ja mun vastauksia. Ja sun lempiväri sininen niin kuin sunkin. Mikä taruan alento olisit? Sä olisit lohikäärme ja mäkin olisin varmaan lohikäärme, koska ne on siistejä. Mikä on sun lempikoululainen, jos ei saisi sanoa liikaa musiikkia kuvista tai kässää? Mulla on kans matikka. Aika samiksia olla. Lempibiisi. Alan Walker Darkside. Mulla on ihan sama. Taas jälleen kerran. Lempiruoka. Sulla on tonnikalapastaa ja mulla on pizza. Unelma normaali petsi. En jaksa selittää. Mulla on todella monta, joten en nyt tiedä. Ei kysymystä, vaan vapautus avaamaan paketit. Kiitos. Lilja Show kuittaa. Huijasin. MP Soturikissat. Sun mielestä paras kirjasarja koskaan ja mä en oo lukenut niitä, joten en tiedä. No niin, meepäs nyt. Tää oli tosi hauska ja joo, kiitos. Eli täällä on tosiaan paketteja. Eli 1 extrat. Sieltä tuli tällainen tosi söpö vihreä rusetti. Sitten tuli tällainen kaulajuttu. Kuuluskohan tää oikeesti jollekin monsterhaille tai jotain. Sitten tämmönen ihana uusien petsien tiera. Sitten tämmönen ihan supersöpö liila avattava simpukka. Mulla on tämmönen keltainen jo, mutta nyt mulla on liilakin. Sitten maailman ihanimmat korvaläpöt. Mä oon oikeesti halunnut tällaisen ikuisuuden, mutta mulla ei oo. Kiitos ihan sairaasti näistä. Mä en kestä. Ja toinen aivan ihana, tää hame. Tää on niin ihana. Mulla on tämmönen vaaleampi jo aikaisemmin, mutta nyt on 2, mä en kestä. Kiitos ihan sikana noista. Ja anteeksi kun mun ekstrat oli paljon huonommat kuin sun. Mä oon tosi pahoillani. Sitten 2, missä lukee IDK. Eikä, mä en kestä. Mä sain yllätyspussiponin. Mulla ei oo tätä vielä, joka on tosi niinku hyvä, koska mulla on tosi paljon näitä pieniä poneja, mutta ei oo tätä vielä, joten niinku sulla kävi tosi hyvä tuuri niinku mullakin. Ja oikeesti kiitos tästäkin. Sitten 3, jossa lukee ylimääräinen. Mitä ihmettä? Mä en kestä. Mä sain ylimääräisen petsin. Mä voi ei. Kiitos. Mä oon ihan niinku haltioissani. Miten sä voit antaa mulle näin paljon ekstraa? Nyt mulla tulee huono omatunto, kun mulla on niin surkeat ekstrat verrattuna näihin. Eikä. Kiitos. Sitten 4, jossa lukee kans ylimääräinen. Mua vähän pelottaa. Mä sain myös haskin. Mä en kestä. Oikeesti 1000 kiitokset sulle. Tääkin on niin ihanaa. Mä en kestä. Sitten paketti, jossa lukee vika. ... 5. Se. Eli se vaihtopetsi. Voi ei. Se on niin nätti. Sen pää pyörii kyllä tosi paljon, mut ei se haittaa, koska munkin petsi oli niin huonokuntoinen, niin tää on ihan sen arvoinen ja tää on ihan supersöpö. Eikä. Kiitos. Kiitos noista kaikista oikeesti ihan sairaasti sulle. Mä oon niin kiitollinen. Vaihdetaan ihmeessä oikeesti uudestaan. Tää sujuu niin hyvin ja eikä. Mä menen oikeesti sanattomaksi. Mutta joo. Tällainen video tällä kertaa. Se olisi ensi videoon. Moikka!